Me ollaan nyt täällä Tuurikyläkaupassa. Tai no mennään tänne. Kattokaa ketä siinä on. Päivää. Iltaa. God, isot sakset. Fiskatti. Oota. Oota. Siellä on muumi. Siellä on muumi. Kato, mieki. Kattokaa, siellä on myyrä. Kattokaa, siellä on myyrä. Mie haluun tonne. Mä menen etsin niitä petsejä. Täältä isosta top model. On siinä. Paleissa oli kylläpytysbuffeja. Hei, kattokaa, minä haluu tän. Ostakaa tää minulle, jos tuutte tänne. Ostakaa tämä minulle. Se maksaakin 100-250 maksaa toi. Ostakaa se minulle. Julia. Kattokaa mitä mä ostin. Tämmösen kissajutun ja tämmösen emojityynyn. 10. Tämmönen emojityyny. Mutta tää video oli tässä, moikka!